täällähän pikkuhiljaa rupeaa sitten nämä osat mennä sinne maalaamon puolelle. Eli kelkka on ajatus, että se tulisi niinku mustaksi. Ja sitten näitä tukivarsia maalaisi violetiksi, eli samalla värillä mitä nämä jarrut on. Ainoastaan sitten nämä muutamat tukivarret, nämä tulee mustaksi, koska niissä on sitten tuo pallonivel. Se suojakumi ei sitten välttämättä kestä sitä maalauksen uunitusta, eli kun ne menee sitä maalauksen jälkeen uuniin vielä. Tai nämä mä vielä maalasin mustaksi. Nämähän oli mustat väriltään, mutta vedin näihinkin sitä vasarmaalia päälle, niin pysyy sitten kunnolla suojattuna. Tähän nyt käytännössä voidaan sitten laittaa uretaanipuslo paikalleen. Noin saa ihan niinku käsin työnnetty tuohon paikalleen. Siinä on eka ja toinen tuosta. Sitten tuohon väliin tulee vielä holkki ja siihen laitetaan vähän rasvaa ja puristetaan paikalleen. Eli siitä ruuvipuristimella painoin sitten ton tonne kunnolla sisään, eli ton holkin. Ja siinä olisi nyt uretaanipusla paikallaan. Eli siinä on kahdessa tukivarressa noin pusla paikallaan. Täällä on sitten mulla koko alustan puslasarja, eli etuakselin myös peränpuslat ja sitten takatukivarsia. Nämä kaikki asennetaan tässä talven aikana sitten kiinni. Sitten uudet koiranluut tuohon taakse hommasin kans ja ne sai kans tosta vähän maalia sitten päälle. Täältä alustan puolelta on taas putsannut tuolta osin eilen kokonaan. Se on nyt yhden päivä kuivunut ja seuraavaksi mä vedän siihen maalit päälle. Ja sitten on taas askel edistynyt täällä alustan puolella. Eli koko alustan ajatus vetää tuolla tavalla maalaamalla. Ja kaikki mahdolliset osat ja kumitulpat pois ja kunnolla maalata. Eli siitä on kans iskari ollut irrotettuna ja tuolta on jo maalattu. Ja sitten täältä takapuskuri takaata. Eli seuraavaksi tosta kelkan yläpuolelta vetää. Sitten sen jälkeen rupeaa putsaa täältä kokonaan ja sitten osat irti. Ja sen jälkeen saa kuivuttaa päivän ja sitten taas maalit kylkeen. Eli nyt on tuohon kelkan yläpuolella sudassu maalit päälle. Eli käytännössä kun kelkka on maalattu, niin sen saa sitten laitettu paikolle. Ja tohon kohtaan se on sitten aika lailla rajattu ja siitä mä sitten jatkan myöhemmin eteenpäin. Mutta toi pyöräkotelo on sitten seuraavaksi pesua vailla. Mulla tosiaan perä kun on irti, niin mä nostin sen nyt tähän laatikon päällä ja siitä seuraavaksi otan öljyt pihalle ja otan ton kannen irti. Ja mulla oli tilattu nyt kaikki kolme tiivistettä tänne, eli tänne tulee tiivistä vaihtumaan tänne ja sitten tänne etupuolelle, koska sehän on vuotanut kans, kuten tuosta näkyy, niin saadaan sinne vaihdettua sitten ne ja samalla tiivistetty täältä sitten uudestaan tuo kansi. Ja eipä oikeastaan muuta kuin öljyt vaan pois. Siinä olisi noin helat nyt irti ja seuraavaksi se kansi tuosta pois. No niin, siinä on nämä kolme tiivistettä nyt otettu pois
Ja siinä mulla on sitten uudet. Eli tää tulee tonne päätyyn ja nää tulee sitten vetoakselin puolelle. Sitten kun saa tiivisteet sinne paikolle, kopa tiivistetty, putsattu sen kannen ja sitten laitettu kiinni, niin putsataan toi huolellisesti ja sitten maalataan sitten sen väriin. Joo, eli tää nyt on sillä mallilla, että työpaikalla mä putsasin sitten tuota itse kantta. Siihen olisi ajatus sitten maalit vetästä tuossa myöhemmin päälle, kun se on liimattu kiinni tuohon perään. Ja siinä on kans sitten putsattu nuo. Voitais ottaa nyt tähän aiheeksi tubella tienaaminen viime vuonna. Elikkä paljon mä oon tienannut tällä tube-kanavalla vuonna 2021. Ja nyt on vuosi takana, niin mulla kokonaisuudessa on lukemat sitten niiltä osin edessä. Eli lähdetään kurkkaamaan niitä. Mä avaan tuosta koneen ja katson tilastoja ja käydään sitten jotain tarpeellisia tietoja läpi. Mä voin vähän avata, että mulla kun on tällä hetkellä 25 700 vähän päälle tuota tilaa ja minkälaisia lukemia mä oon saanut niin kuin tällä tilaajamäärällä ja minkälaisilla näyttökerroilla sitten vaikka keskimäärin vuodessa ollut per video tai kuukausi, niin katsotaan noita tilastoja vähän, jos saisi vähän avattua, että mitä tuollaisella 25 000 tilaajalla voi saada. Ja on tosi yllättynyt, että tässä niin kuin autojen laitossa, eli kun autojen kanssa ropailee ja näin, niin on niinkin paljon kiinnostuneita niin kuin katsomaan videoita. Mutta mennään nyt tänne tilastojen pariin. Mä voisin laittaa tämän kameran kuvaamaan tuohon näyttöön kohden ja näette sitten mun kanssa siitä, että mitä lukemia on, minkälaisella ajanjaksolla. Niin näette vähän sitä näkökulmaa, mitä mä näen sitten, kun mä teille kerron. Joo, eli tästä nyt avasin tuon 2021 vuoden ja tässä nyt näkee kokonaisuudessaan. Mä muistan, miten paikkaansa pitävä toi nyt on, mutta tuossa niinku arvioidut tulot. Mun mielestä noi on täysin paikkaansa pitävät. Eli koko vuodet mä oon tienannut 6 607 euroa ja 17 senttiä. Ja viime vuoden tilaajat sitten on 5 700. Ja katselukertoja on ollut sitten 1,7 miljoonaa viime vuoden aikana. Ja sitten katselutunnit 170 500 tuntia. Tästä nyt näkee, että paljon videoita katsottiin 2020 vuonna, 1 666 000, eli aika samoissa menee sitten 2020 vuoden kanssa. Ei kovin ihmeempää eroa sitten siltä osin oo. Näistä tuloista tosiaan sitten maksan veroa 30%, eli mulle tulee maksettavaksi tänä vuonna yli 1600 euroa mä joudun maksamaan sitten veroa, eli 5 tonnia siitä aika lailla jää sitten käteen. Eli tämän summan kun jakaa tuosta vaikka 12 kuukaudelle ja siitä saa sitten semmoiset 550 kuukaudessa. Ja sitten kun miettii, että tulee semmoinen 4 videoa vaikka kuukaudessa, eli per viikko tulee yksi video, niin se on sitten semmoinen 140 aika lailla. Ja käytännössä se, että miten paljon sitä aikaa oikeasti käyttää video ottamiseen ja video tekemiseen ja näin, niin ei tällä semmoista kovin ihmeempää niin kuin tiliä tehdä, vaan se on semmoista pientä taskurahaa sitten lisäksi. Parhaat videot sitten tältä ajanjaksolta, mitä mulla on ollut, niin sitten on ollut toi, että tuleeks Kubelle hiassa Japanista ja sillä on niin kuin 76 000 näyttökertaa ja Pinkkupinskulle JDM-auto 47 tonnia. Tämmöiset niinku kiinnostaa sitten teitä katsojia eniten. Meidän uusi kämppä ja rekisterikilvet ja näin. Niin siinä on vähän semmoista tilastotietoa sitten näiltä osin. Katsotaan tavoitettavuus. Impressiot 18,8 miljoonaa. Tää taisi meinata sitä, että jos sä katsotte videoa siellä niitä ehdotuksia, niin sitten nämä on niitä ehdotuksia ja sitten klikkausprosentit niistä ehdotuksista on 6,5%. Keskimäärin sitten niistä liikenteen lähteiden tyypit, selausominaisuudet 60,9%, videoehdotukset 17,6% ja sitten muita vaihtoehtoja sitten tuolla. Ja Googlen kautta, Facebookin kautta, WhatsAppin kautta, YouTube, sitten on vissiin ylilaudallakin jotain sieltä kautta tullut. Joo, noitahan on vaikka mitä sivustoja, mistä noita tulee, niin kaikki ne näkyy sitten täällä tilastoissa. Sitten maa, mistä päin niin kuin jengi kattelee videoita. Suomesta on tosiaan 98%. Oho, täällä on niin kuin Ruotsistakin 2000 näyttökertaa
Virosta 500, Venäjältä, täällä niinku mitä kaikkea täällä Etelä-Koreastakin 17 näyttökertaa, kova saavutus. Katsojien ikä, eli täältä nyt näkee vähän ikäluokitusta, eniten katsojia iältä 18-24-vuotiaat 41%, 13-17-vuotiaat 5,5% ja sitten 25-34-31,1%. Tuosta näkee vähän niin kuin ikäluokitusta sitten kanavan suhteen. Ja sitten naispuolisia katsojia 3,6% ja sitten miehiä 96,4%, eli mun kanavan sisältä uppoo eniten totta kai varmasti miehiä. Zoomataas vähän tonne. Ja tuossa nyt näkee vähän viime kuukausien tulot, että joulukuu on ollut vähän alhaisempi 460, marraskuusta saanut 563, lokakuussa saanut enemmän 838, syyskuussa 524 ja elokuussa 408. Ja tuottoisimmat videot, niin tuo, mikä oli viime vuonna eniten katsotuin, 217€ niin kuin siltä videolta saanut sitten. Mutta siinä oli nyt aika lailla sitten noita tilastoja meikä kanavalta viime vuodelta. Ja sai ehkä jotain käsitystä, että mitä tuolla 25 000 tilaajalla ja näillä näyttökerroilla, niin mihin on mahdollisuus päästä. Eli toivottavasti avaa myös niille, jotka on miettinyt, että miten paljon niin kuin YouTubella voi tienata. Ja nimenomaan vaikka tällä autoaihepiirillä, skene, mikä onkaan. Mainostulothan ei ole niin kuin ainut asia, millä tätä harrastusta saadaan edistettyä, vaan sitten on tosiaan yhteistyökumppaneita, mitä kautta saa siihen omaan tekemiseen sitten apua. Saa sitä kautta tosiaan jeesiä ja olen erityisen kiitollinen joka ikisellä yhteistyökumppanille, ketä mulla on ollut ja jeesannut mua ja jeesaa mua jatkossakin, niin iso kiitos. Heittäkää ihmeessä ajatuksia tonne kommenttikenttään, että mitä ajatuksia teille jäi. Ja lähde ihmeessä kokeile kans tubettamis, jos on yhtään ollut mielessä, että haluaisi lähteä tekemään videoita. Ei siinä oikeastaan, hei. Minä kiitän erityisen paljon, että jaksoit niinku katsoa videon. Ei oikeastaan muuta. Nähdään taas viikon päästä lauantaina todennäköisesti ja se on tältä erää. Morjes.